Katumuori erikoisliike Manual. Elikkä yritys on ollut 10 vuotta. Tää on nyt meidän kolmas sijainti. Kaikki on ollut keskustassa. Ensimmäinen aloitettiin Citypihan kauppakeskuksessa. Sitten muutettiin tuohon Koulukadulle. Siinä oltiin 8 vuotta. Nyt ollaan oltu tässä se kuukauden verran. Kauppakeskusta on kaupan ydin ja meidän konseptiin sopiva sijainti. Modernit ihmiset ja kehittyvä kaupunki. Erikoisliikkeitä, yksityisyrittäjiä, tietysti myös ketjuja, semmoista mitä meillä ei vielä ole. Ehkä paikotusta, tietynlaista helppoutta.